Mene. Jos laita se emoji, kun se emoji on tämmönen. Vaasakadun rituaalit riitti, nää juhlapyhät tulossa. Ai repullinen miitti ja tarjolla pinkkiä, vasta ei kiitti ja harjoita murhaa mielellään, jos pystyn tai jaksa arvoja muuttaa. Reputin linkkari deuteriin, piilotin vyö alle 200 eugeniin. Itätyttö värjättelee oven suus, kysy pääsiskö mun seuraan, kun se perse alkaa kohmettuu ja sanoin silleen. Eri puolella planeettaa, sama areena mut katsomo paikoilla. Monin verran parempaa, sirkusuvin chaseriksi leipäpääs kuivataan. Menoon niin nuivataan sen rajan taakse. Sika luikahtaa pikakaistaa vaatuna passilla. Paperi hommat siis takulla vatu passissa. Paljastui jotain mitä jos löytyy myös kotoo. Tänne tarvitsee viisumi ja 2 värifotoa. Tullineiti sanoo. No se meni tällä kertaa nyt näin, et jäin siitä koneesta kyse monesta eri tekijästä. Eli tästä nyt ei kertoa kaikkea. Tulos likainen, puhtaat aikeet. Ostan Hesarilta ison lekan maistia. Myymällä Varkaalta 2 kiloa sisäpaistia. Hitto kenen kanssa tän takaiskun jakas. Se itätyttö huikkas mulle, hei se tuli takas. Kohtalo jäynää, siltä tää näyttää, mut niin